Hei, olen Sinikka Nopola ja luen teille Sinikka Nopolan ja Tiina Nopolan kirjasta Heinähattu, Viltitossu ja Hupsu enkeli. Ja kirjan on kuvittanut Salla Savolainen. Enkelin pitää olla pyöreä. Viltitossu istui nyrpeänä keittiön pöydän ääressä. Matti-isä tarjoli kaakkaota ja Hanna-äiti yritti selvittää takkua, joka oli sykertynyt yöllä Viltitossun hiuksiin. Ei ole mitään tekemistä, Viltitossu mutisi. Milloin heinähattu tulee koulusta? Ei moneen tuntiin, isä vastasi. Kuka sitten leikkii minun kanssani? Viltitossu kysyi ja katsoi anovasti vanhempiaan. Alipulladin neidit, äiti sanoi. Nehän ovat aina niin leikkisiä, totesi isä. Menepäs käymään niiden luona. Helkalla ja Halisella on usein jo aamupäivällä uunituoreita korvapuusta, ja äiti muistutti. Jep, Viltitossu innostui. Viltitossu käveli sirenikujaa pitkin Alipulladin neitien taloon. Halise avasi oven. Missä korvapuustit? Viltitossu kysyi. Tulivat juuri uunista, Helka kertoi. Nam nam, sanoi Viltitossu ja marssi keittiöön. Hän nosti leivin liinan ja otti molempiin käsinsä lämpimän puustin. Hyvää, Viltitossu kehui. Jahmi molemmat korvapuustit peräjälkeen. Ja sitten leikitään. Hetken päästä Halise konttasi edestakaisin olohuoneessa ja Helka antoi tassua Viltitossulle. Paikka! Viltitossu komensi Halisea. Halise jämähti istuolleen ja haukahti. Vuff! Ja nyt mami haluaa taas yhden korvapuustin, Viltitossu ilmoitti ja komensi Helkaa. Pepi, hae! Helka ojensi korvapuustin Viltitossulle. Sitten Viltitossu määräsi Halisea. Mehua, kiki! Minä en ehdi leikkiä enempää, minulla alkaa liikuntakurssi, Helka kertoi ja heitti repun selkäänsä. Halise jää pitämään sinulle seuraa. Halise istuu nojatuolina ja siemaili kahvia. Nyt voidaankin vähän hengähtää, hän huokaisi. En minä halua hengähtää, sanoi Viltitossu. Minä tulin tänne leikkimään. Entä jos minä pitäisin kuitenkin pienen paussin, Halise ehdotti. Ei käy, Viltitossu totesi. Ja tuitte taulua, jossa tyttö ja poika kävelivät rapistuvalla sillalla. Sen alla virtasi joki ja lasten takana oli enkeli. Mitä se tekee? Viltitossu kysyi ja osoitti enkeliä. Se on suojelusenkeli ja se suojelee lapsia. Mitä varten? Jotta ne eivät putoa veteen tai loukkaa paljeita jalkojaan rikkinäisellä sillalla. Ovatko ne hukanneet kenkänsä? Viltitossu kysyi. Ne ovat varmaan kamalan tuhmia ja huolimattomia lapsia. Miten sillä tytöllä on korissa? Tietenkin karkkeja, joita se syö veljensä kanssa. Molemmilla on kohta hampaat rikki. Suojeleeko se enkeli niitä hammaspeikolta? Tulipa paljon kysymyksiä, sanoi Halise ja pyyhkäisi hikeä otsaltaan.